Mars-planeetassa, maapallon naapurissa, tapahtuu outoja asioita. Ja siellä on jokin Mars-koira. Sinun pitäisi mennä maapallolle. Siellä on possuja, jotka varastavat yhden munan ja se kuuluu linnuille. He tarvitsevat apuasi. Koirakin on samaa mieltä. Hyvä on, minä menen. Maapallossa. Ouch. Terve maanasutkaat, minä tulin suojelemaan teitä. Näettekö tämän merkin? Olen suojelija. Ja. Mistä? Mars-planeetasta! Voitko mennä pois? Me yritetään tässä niinku hyvätä. Sori. Mars-planeetasta! Se on satua. Ei hän oo. Se on ihan totta. No, miten tuo muka pääsi sieltä tänne? Olet vain joku pikku lapsi, joka esittää. Minä hyppäsin sieltä ja se muuten sattui. Katsokaa tätä reikää. Ja minä näytän teille, että olen hyvä tyyppi. Minä menen antamaan noille possalle selkää. Okei. Voi ei, tuolla on joku musta lintu. Terve. Se hakkaa meidät. Voi ei. Nyppua kuin mikä. No miten meni? Hyvin, kattokaa tonne. Niin on. Voit liittyä jengiin. Ei varmana liity. Ole hiljaa, se liittyy. Kiitos, ja minä olen pomo. Hei! Minä olen pomo. Sinä olen... En edes tiedä. Onko, mitä erikoisvoimaa sinulla on? Erikoisvoima ei mulla ole. Minulla on nopeus. Räjähdys. Mulerangi! Tyhmä erikoisvoimani. Mutta minä olen viisas. Etkä ole. Sinä olet vain alokas. Alokas! Sinä se alokas ole. Ole hiljaa tai minä räjähdän. Pyh, et sinä räjähdä. Lyödäks vetoa. Kysyä yhden jutun. Kysy pois. Kuka on varajohtaja, koska minä olen aina halunnut, mutta Rete ei koskaan anna. Sinä saat olla. Minä olin entinen pomo ja minä olen hiljaa. Et päättänyt olet... varajohtajaakaan. Sinä olet vartija. Okei, häädä hänet. Okei. Hei! Hei hei Ret! Vitsi mikä luuseri. Tuo sinun räjähdysvoima on ihan hyvä, mutta se ei kyllä satuttaa aika paljon. Voin mennä räjäyttämään possujen paikan. Tee se! Okei! Olen taas jakassa. Ihan erikoisvoimaani! En ole koskaan niin täyvä kuin hän! Ei, se teki kyllä kipeää. Ei, se tulee taas! Haha, minulla on erikoisvoima, nimittäin räjähdys. Au, tuo teki kipeää. Au. Siitä saitte. Heippa! Miksi karkoitit Trentin? Hän on hyvä tyyppi. Niin, mutta mä oon parempi ja mä teen possuista vihdoinkin selvää! He kyllä ovat nyt paikoillaan. Sä et tappanut niitä, etkä meitäkään, kun räjähdit. Niin muuta. Red kyllä keksii aina parhaat suunnitelmat ja aina saamme munan takaisin ilman erikoisvoimia. Oletko miettinyt? Joo, mutta silti. Kuule! Minä en tykkää siitä, että sinä tulet Marsista tänne maahan ja sinä päätät yhtäkkiä olla johtaja. Tuo on todella ärsyttävää. Hetkinen, minä muistan Marsissa, kun olin lapsi. Papukaija sanoi minulle, jos menet joskus maahan, älä ikinä pilaa toisten unelmia. Anteeksi, saat tulla takaisin, pomo. Kiitos! Saanko olla varapomo? Saanko? Saat. Jee! Saanko mä tämän paikan? Et. Ja odotan vain niin innolla, että kuka tuolta syntyy. Se ehkä selviää pian.